Eli olen Martina Bamberg ja työskentelen ammatillisena ohjaajana puhtaus- ja kiinteistöpalvelut alalla. Laitoshuoltajan ammattitutkinnon, siivoustyön ohjaajan erikoisammattitutkinnon ja sitten lähiesimiestyön ammattitutkinnon. No, siihen mennessä mulla oli esimiestyöskentelystä kokemusta semmoinen 8 vuotta, eli koulutushan oli kertauksenomainen itselle ja se antoi tietysti valmiudet kehittää omaa esimiestyöskentelyä ja valinnaisilla tutkinnon osilla pystyi sitten laajentamaan sitä kehittämistyötä ihan henkilöstötyöhön ja toiminnan kannattavuuden kehittämiseen. No, kyllähän tämä tutkinto on niin kuin erinomainen henkilöille, ketkä on tullut juuri esimiestehtäviin, että antaa niin kuin perustietoja esimiestyöskentelystä ja sitten pystyy räätälöimään oman osaamistarpeen mukaan, mitä tutkinnon osia ottaa sitten. No, asiantuntijaluennot ja sitten se vertaistuki, eli on eri alojen esimiehiä ja painittaa ihan samojen ongelmien kanssa siellä, että saa sitten vinkkiä muilta esimiehiltä, mitä voi viedä sitten käytännön työhön.